Terve arvoisat katsojat. Se on perjantain rieni takana päin ja rintalihas kaput, että fortissi po svenska. Niin sattui tuohon, että pelkällä tangolla tein, niin ei pystynyt tekemään. Että viime kerran se 135 tuli rysäytettyä, niin vieraassa penkissä oli vähän kapea penkki, niin se on näkee nyt näinkin tekee, niin se ottaa tuohon rintalihakseen. Potissi po svenska. No niin, mulla on taas viisaat juttuja näin perjantaina. No en mä tiedä, onko se viikollakaan sen kummempia. No kuitenkin, niin huomenna aion silti vaan penkin tehdä väkisi, että ehkä joutuu ihan särkylääkkeen ottaa huomenna. Mutta joka tapauksessa niin mä aion sen kuitenkin huomenna ottaa uudestaan. Ja huomennahan muuten tää Tampereella rajat kiinni marssi, niin täytyy ottaa kamera följyyn ja lähteä kuvailemaan. Mut reeni kyllä täytyy ensin vetää. Solarium kyllä piristi, että siinä lämpeni kädet kohtuullisesti, että se oli ihan jees. Mutta tämmöistä, palaillaan huomenna asiaa, jos se sen ihmeempiä tänään tapahtuu.